Tervetuloa marraskuun viimeisen perjantai-illan helmihetkeen. Me ollaan tässä hetkessä koolla Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Hiipu jo tuli, liekit nujertamaa, vain Isä toivomme palaamansa. Lämpöä anna soihtuun valaisevaan, Isä jää meitä rakastamaan. Tiesitkö, että ristinmerkillä voit siunata itsesi? Ristinmerkki on helppo tehdä. Laita 3 sormea yhteen. Kun kosketat otsaa, siunaat ajatuksesi. Kun kosketat rintaa, siunaat tunteesi. Ja olkapäitä koskettamalla siunaat kaikki tekosi. Siunaamalla itsesi voit olla varma siitä, että Isä jää sinua rakastamaan. Juuriin ja oksiin polut katketassa ei löydy tie ilman opastajaa. Eksyneet etsi syylin lohduttavaan, Isä jää meitä rakastamaan. Herra varjelee sinut kaikelta pahalta. Hän suojelee koko elämäsi. Maahan aamu uus aukeaa, se eteen poikasi nörtyä saa. Aavoista syvimmätkin voit parantaa, jos vain jäät meitä rakastamaan. Isä jää meitä rakastamaan.